Nyt ollaan siinä tilanteessa, että päiviä on jäljellä hetkinen 1, 2, 3 ja tämä kyseessä oleva päivä. Eli käytännössä 4 päivää on selibaattia jäljellä. Ja nyt tuossa viikonlopun aikana tuli ensimmäistä kertaa semmoinen fiilis, että ei tässä mitään, kyllä tässä selviää loppuun asti tämän selibaatin, vaikka mitä tapahtuisi. Eli tämä vaihe, mitä mä odottelin tuossa jo ehkä noin pari viikkoa sitten tulevaksi, niin tuli vasta tässä ihan niin kuin loppumetreillä. Eli käytännössä nyt ollaan menty siihen pisteeseen, että kun jossain vaiheessa joka ikinen ajatus, mitä päässä oli, liittyi seksiin ja kaikki asiat, mitä ihmiset sanoo tai mitä jostain näkee, niin tietyllä lailla jotenkin linkittyy omassa päässä seksiin. Mutta nyt ollaan päästy niin pitkälle, että en mä tiedä. Mä en ole taas ajatellut koko asiaa useampaan päivään, mikä on meikäläisen mittapuulla ihan järkyttävän pitkä aika. Silloin lakon alussa, kun tätä ensimmäistä kertaa fiilisteli ja ikään kuin semmoisessa alkuhuumassa ajatteli asioita ja sulki ikään kuin kaikki tämmöiset asiat pois mielestään kokonaisuudessa, niin nyt sitä ei ole tarvinnut tehdä, koska se on automaattisesti jotenkin jäänyt kuviosta ja ajatuksesta pois. Että en mä tiedä, nyt on semmoinen fiilis, että mikäs tässä, että jatketaan pidemmällekin tästä, mutta sitten taas toisaalta, niin kyllä tuossa jo odottaa kun jouluaattoa koittavaa perjantaita, että sitten kun tämä paasto ja lakko vihdoin loppuu, että saa nähdä tai miettiä, että mitenköhän tämän lakon rikkoisi, mutta en ole vielä tehnyt mitään päätöksiä sen suhteen, mutta nyt tuntuu hyvältä. Toisaalta ärsyttää, että 4 päivää jäljellä ja nyt ei ole mitään hätää.